Tothelion pääsis kymmenen. No niin, mennään pulaan. Duke Nukem 3D:tä ja mikäli ja Duke Caribbean Light Speeds. Jotain. New game. Pikahuja, what? Tsunami. Mä taidan ottaa Pikahuna. Time to crash this party. Time to crash this party. Ja mä oon huono matki Duke Nukemia. No niin. Duke tuli lomalle ja sitten Duke tuli Let's lomalle. Let's go saving now. Everybody's running out. Oh, come yeah. On a safari with me. Oh yeah. Oh yeah. Hei. Duke Duke tuli lomalle ja ampuu vesipyssillä. Mikä tää on? Suntaan Lotion. Mitä? Oh my god, it's a liskomies puvussa. Tää on aika tappava vesipyssy. Yeah. Yeah. How do you like my tan, Hei, nainen, onpa sulla ohut laukku. Hei, miksi se laukku seuraa mun? Oh my god, kattokaa miten realistiset aallot tässä pelissä on. Maaliste. Oh my god. Duke muuten tuli lomalle. Se Duke ui jostain lomalle. Täältä on niin kova jätkä. Watch where you point that thing. You've got such a big muscle. Mitä? Mitä ne yrittää? Watch where you point that thing. Mä lauta, kun ollaan ihan aina. Woohoo! Oh yeah! Damn, you really... You've got such a big muscle. Yeah. You've got hey, watch where you point damn. That thing. Hey, watch where you point that thing. Mitä? Alkaa hiljaa siellä nyt. En mä osoittele. Watch where you point no, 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 niin, niin, se on taas tätä. No blonde. Mitä se seuraa? Mikä se seuraa mua koko ajan? Yrittää. Duke. Musta tuntuu, että meillä on nyt jotain ufoja tai jotain. Oh my god, aita haulikko. Jumalauta nyt blondi, älkää tulko mun eteen, kun mun pitää teilata. Nyt ruudunpäivitys on niin nopea, että mä en pysty tähän. Olkaa blondit nyt hiljaa jo, saatana. Turpa tukkaa, no niin. Ole hiljaa, saatana. Shut up, woman. Noimalauta, mitä täällä on bossuja. Oh my god. Oh my god. Täh, ei kuule enää. Yellow credit card. Credit card? Häh, what? Okei. Okay. Ui helvetti hae! Ai mitä, tää on secret place? Mitä? Secret place? Mä olen, että tänne piti tulla. Oh yeah! Mitä mä sain? Mä sain... Tämä on tämä, mä sain, mikä tähän nyt oli, ananas. Mihin pitää mennä? Vai, pystyks mä avaa tällä ananaksella sen oven? Aha, en siis. Onks tää ananas ase vai? Ah, onhan se, granaatti. Oh yeah. Yeah. Hei! Hiljaa lokki! Hiljaa! Se on mun vesipyssy, noni! Hei, onks mun banaanit?
haluu mun banaanit. Miten mä saan mun banaanit? En mitenkään. Banaani, saavuttamattomat banaanit, ei mitään. Sister Act 3, okei. Okay. Coming soon. Mikä avautu? Mitä on? Hei, siinä on mun yellow keycardi. Siinä oli mun pärstän kuvattu. No hetkinen. Aa! Siinähän se oli. Niin on, se aukas tän hissipaikan. Nyt me mennään hissiin. Ei mennäkään. Nyt me mennään hissiin. Hississä on mukavalla. Mistä painan hissin päälle? Aa, okei. Okay. Siinä ei nappia. Sen vaan painetaan päälle. Kosketat seinää. Hei, hei, banaana. I needed that. Minä todellakin tarvitsin banaania. Oh my god. Nainen, onko se tosiaan tommonen ääni? How do you like my tan? Au! Hei, mun ananakset on loppu. Ei hyvä. Hei, I see you. Ei jumalauta! Au! Saatana! Mitä helvettiä? Tätä on perse reiästää jotain, hyi helvetti. Mitä helvettiä? Mitä jumi? Ruurun päivitys on nyt niin nopea, että mä en hankala osua mihinkään. Noni, mä osuin. Kamera katso minua. Oh my god. Onks täällä joku sikakala? Oh my god. Ui helvetti hai. Mikä tää on? Vai se on se kuollu? Banana. I really like banana. Oh helvetti, mistä niitä tuli? It's time to limbo. It's time to limbo. Time to crash this party. It's time to crash this party. Buddy, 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 buddy. Pista. Ei, minä haluan minun pistakorttini. Huh? Uudurin. Oh. You have such a big muscle. Oh, hiljaa. Hei, mitä tapahtuu? Mitä nyt tapahtuu? Hei! Hei! Mitä helvettiä? Mis mä oon? Mis mä olen? Ei voi olla totta. Mä jäin jumiin. Mustaa aukkoa. Tai jotain. Mä en pääse mihinkään. Oh my god. With my pineapple.